Seuraillaan lehdistötilaisuutta. Tänään pelattiin naisten superpesiksen runkosarjaa Pori Lapua. Ja tällä kertaa Lapua vei 1-2 voiton. Paikalla ykköspalkitut Minttu Vetteranta kotijoukkueesta ja Karita Toiviainen sekä pelinjohtajat. Aloitetaan haastattelu Virkiän ykköspalkitusta Karita Toiviainen. Pakko heti kysyä, että miltä tuntui tänään palata tänne tuttuun paikkaan? No niin, kun tosiaan Pasille sanoin, niin koko viikon varmaan stressannut tästä pelistä, mutta sitten kun pääsit tänne kentälle, niin se jotenkin niin kaikko se. Yritin varmaan olette edes katsoa tuonne vastustajan puolelle, että onhan tämä vähän erikoinen tilanne, mutta yllättävän hyvin ja tyydellä pystyi niin itse loppuviimeksi kumminkin olemaan. Tuntuuko jopa sellaista haikeutta? No en nyt alkanut kaikkia muistoja kertaamaan tässä, että mitä täältä on tullut. Ei oikeastaan. Kiva oli niinku pelata täällä, että kumminkin kotikentällä tuntuu yhä. Ja peli kulki? No kulkihan se niinku osittain, että aina voi parantaa. Hyvä, onnittelu. Minttu, tänään kotijoukkueen ykköspalkittu. Lukkarina pistit välillä hyvin kampoihin ja oli haasteita päästä muilla kentällä. Miltä susta oma pelissä tuntui tänään? No tuntui, että kulki. Et ollut vähän omasta mielestä vähän takunnut peli, ulkopeli. Et nyt toi tolppa pysyi hyvin ja muutenkin. Mutta pieniä asioita vielä, että harmittaa. Esimerkiksi se viimeinen venni heitto, kun vähän tipahti räpylässä, niin harmittaa tuommoiset pienet asiat. Mutta muuten tyytyväinen. Miten paljon olet katsonut niin ennakkoa esimerkiksi Elli Kattelukseen? Koukun sieltä nappasti hienosti haltuus, tuttu jo B-ajoilta. Joo, kyllä se tuolta takaraivosta tuli, että sitä on monta kertaa yritetty saada pois ja tänään mä sitten sain, niin semmosia, joo. Hienoa. Onnittelut myös Mintulle. Kiitos palkituille, saatte lähteä huilaamaan. Siirrytään pelinjohtajiin, Jukka Liikala. Tänään tuli voitto kotiin. Minkälaisen fiiliksen antoi tämä peli? Oli aika lailla vaihtelevaa pelaamista ainakin ulkona. No vähän vuoristorataa se on, että ei siinä niinku pääse niinku hengähtämään niinku helpotuksesta missään vaiheessa. Tänään oli kyllä koko ajan niin, että piti olla terävänä, että välillä onnistuttiin hyvin ja välillä kyllä epäonnistuttiinkin aika niinku reilusti. Mutta tuo tietysti on tyytyväinen, että pystyttiin rakentamaan 23 tilannetta ja vähän kotiuttaminen tökki tänään ihan oltu parhaassa kotiutusvireessä. Mutta sitten kuitenkin lyötiin tarvittavat juoksut tuossa ja joukkueen niin tauolla sisuuntui siellä, kun vähän keskusteltiin, niin mun mielestä tauolta tuli vähän erinäköinen virkiä sitten taas tänne kentälle kuin eka jaksolla. Ja varsinkin siinä ulkopeli näkyy, siellä suoritukset parani kyllä toisella jaksolla. No kyllä aika vähissä oli varmaan palaustilanteet Porilla tuolla toisella jaksolla ja onnistuttiin kyllä aika hyvin siitä. Hyvä, kiitoksia. Kiitos. Ja sitten kotijoukkueen pelinjohtaja Sami Österlund. Hyvänäköistä peliä, ei riittänyt tänään. Joo, ei riittänyt. Mielestäni palattiin hyvää pesäpalloa tänään kaikkines. Ulkona sisällä vähän tökittiin tuohon. Kaari oli huono tänään, ettei siinä ei onnistuttu läpi ottelu, mutta ulkon pelaaminen mun mielestä todella hyvällä mallilla. Paljon palottomia ajolähtöjä, 2 vai 3 jopa palotonta ajolähtöä Lapua Virkiä vastaan paljon. No, kaveri löi palloa merkistä väliin, millä voitti mun mielestä. Kaveri pelasi huikeet sisävuorot, 4. loppu ja supervuoro. 2 sisävuoroa pelasi todella hyvin laadukkaasti, mitään poisottamat muilta vuoroilta. Mutta muut kaikki vuorot me oltiin pelissä mun mielestäkin ja me oltais voitu tänään voittaakin. Mutta ei vaan otettu pienet asiat, niin kuin Minttu sanoi, pitää tehdä paremmin. Ja jotain pitää tehdä, että ansaitsee voitto. Tänään ei sitä ansaittu, Lapu oli parempi. Ja se pitää myöntää, mutta jos me oltaisiin voitettu, niin ei sekään nyt väärin olisi ehkä sitä. Siihen voi varmasti niinku yhtyä tuohon ajatukseen, mutta selkeästi parempaa peliä oli kuin ehkä
pari aikaisempaa. No luoja kiitos, se ei pelattu sillä kuin vihdissä. Siitä ei varmaan mitään olisi tullut, mutta ei mitään. Harmittaa vietävästi toi tappio, koska... No, toisaalta silti pitää myös antaa se, että pelattiin hyvin eikä voitettu, niin myös kunniaa kaverille. Ei paljon lämmin. Niin. Hyvä, kiitoksia pelijohtajat Liikala, Österlund ja Palveri on päätynyt. Kiitos.